sen mun uiman valvojan pillin, johon tytöt tykkää puhaltaa. Hei, kaikki kädet ilmaan, kun rantojen rakastaja saapuu taas. Nostaa Oitis-lipun salkoon. Silloin pelätä ei saa edes taukoa. Täytyy, tehdään mukaan ei luota. Ettemme se sotella aivan suotta. Tarviis vissin mennä uimaan, kun pelkä ajatuskin alkaa huimaan. Uimaan tulee melkoinen lyyli, jestas. Silloin pidä hyvä tyyli. Suu on auki ja käsillä se vatkaa. Lähtisköhän se joskus mun matkaa? Sitä on kyllä mentävä moikkaa. Tutustua sen vartalon hoikkaan. Pääsis vähän sen ihoa maistaa. Ja surffaan pitkin sen siljettää.